vitsit. Matikan Ope ja Pikkukalle. Naispuolinen matematiikan lehtori kysyy luokalta. Jos aidalla istuu 3 varista ja lähitalon isäntä tulee paikalle ja ampuu niistä yhden, kuinka monta varista jää jäljelle? Pikkukalle. Ei yhtään, sillä yksi kuolee, muut säikähtävät pamausta ja lentävät pois. Opettaja. Väärin, Kalle, sillä jos 3 ammutaan yksi pois, jäljelle jää 2. Mutta ymmärrän kyllä logiikkasi ja arvostan ajattelutapaasi. Pikkukalle. Mulla olisi kans rouva opettajattarelle yksi kysymys. On 3 naista jätskikioskilla ja he kaikki ostavat mehujääpuikon. Yksi naisista nuolee puikkoa, toinen nimee sitä ja 3. haukkailee siitä paloja. Kuka naisista on naimisissa? Opettaja vastaa hämillisyyden punaposkillaan. No, kai se on sitten se, joka imee sitä puikkoa. Kalle, väärin opettaja. Sillä naimisissa on hän, jolla on sormus nimettömässä. Mutta mä ymmärrän sun logiikan ja arvostan sun ajattelutapaasi.